Jes, olen päässyt juttuja, se olisi häveet. Se on kuusi iäinen nuorella. Sitten täällä jotain raskispalaa sun muita. Oletko se koskaan täällä kun vaara, että se on? Ja se on raskisen joku murha joku ihminen. Sitten se joutuu tiirattu puolaan teidän tilanteen takia. Okei, sulle äänestysvuotta ei vielä kavereiden vastuuta, mutta teidänkin voidaan asettaa vastuuseen. Miettikää se touhuutte. Eikä mä mulle kommentoida tykkää jäneen. Moro! Jes, alkaa päivästä tuossa uutta YouTube-videoa. Kyllä nuoret polttaa taloja rakennuksia. Koska katoksia miksi ihmeessä. No. Kokeiluu Suomen haaste. Älkää hemmettyä siihen mukaan. Se on todella valmista, A. Ja B. Ei mitään järjen hiventä. Kolmella tapauksessa rakennuksessa jokin henkilö, kun sitten sen tulee. Hänet tulee taas. Tappias, jos joku tyyppi on. Ja B, jos joku tyyppi on, niin hän saattaa kuoppaa tapauksessa. Se on paha. Älkää pidä toivoa muuta kasviksia. Kasvikset on tällainen nähdä elässä. Ne voi aiheuttaa myös toivoa talolla. Kautta rakennuksen, älkää ponnistella sitä. Sitäkään. Tiedät, että kokeilla tuosta jänee. Älkää työllisyyttä tehdä sitä sen. Saan. Jes, niin älkää polttakaan rakennuksen kasviksia. Mutta sitten on todella pahaa vahinkoa. Tää tyyppi joutuu maksaa miljoonia, 100 000 euroa. Siitä, että tyrkkäätte rakennukset tuon. Useita vuosia. Touhussa ei mitään järkeä. Perä Suomen haastetta löytyy. Toisvuonna piti kirjoittaa junakatolle. Viime kesänä oli joku muista mikä toi. Joku tämmönen rakennustoppa, joku vastaava. Eikö ne vastaavia mennä, mikä nää teidän vastaus. Nyt se on taas sitten päässyt rakennuksen roskaksi tuolla. Ei näin tyyppi, ei näin todellakaan näin. Eikä mä muuta kommentoida tykkää jäneen, moro.